katkomassa syötön. Ässät pääsee uudemman kerran riistämään omalla ykkösketjullaan kiekone Saipa päädyssä. Erholtz. Ja näin hän rakentaa paikkaa siitä Jymäkosenille. Ässät ja sen pystyy Westerholm nappaamaan kiinni. Westerholm ja tässä vielä tilanne uudestaan. Jan Mikan Järvinen siinä on ruokkimassa ja Laaksolle. Sitten Jami Virtanen pääsee laidasta ajamaan alueelle sisään. Asettaa ampuu, mutta sen pystyy Santeri Salmela blokkaamaan. Loistava ohjuripaikka maalin eteen. Niklas Appelgren pääsee yrittämään ja Niklas Westerholm pitää vetää tästäkin pidemmän korreen. Sitten Jesse Joensuu. Tähän pääsee Metsävainio väliin. 4-2 vastaan lähtee Saipa iskemään vastaan. Metsävainio keskikaistalle, Rajaniemi ampuu ja sitten loistava venytys toisessa päässä. Niklas Rubin käsi käy ja sinne pysähtyy. Jymäkosen. Jan-Mikael Järvinen ja näin viimeisillä sekunneilla ylivoimasta pääsee vielä alueelle sisään. Ässät Matin palo pääsi ampumaan. Westerholm taistelee, on jo jäässä. Barat pääsee ampumaan ja sinne menee kiekko sisään. Pitkä pyöritys, raju taistelu ja sitten kiekko reppuun. Derek Barat, tämän kauden 7. maali hänen osaltaan on tosiasia. Saipa pystyy alivoimassa ottamaan vastaan, mutta seuraava hyökkäys ja sen jälkeinen hässäkkä. Talaja ampuu Sevänen, pistää kiekon maalin taakse. Emil Erholtz käy kamppailua Santeri Salmelaa vastaan. Metsävainio. Ja sitten Erholtz maali! Siellä on kiekko repussa. Onpa rauhassa pelattu tilanne nuorukaiselta Emil Erholtzilta maalin edustalla. Kiekko pomppaa sinne ja malttaa odottaa, etsiä rakoa. Ja rako löytyy, Emil Erholtz ja sieltä tuikkaa sisään. Näin ässät menee 2-0 johtoasemaan. Kaksi peliä tappiota tässä nyt alla. Viime viikolta niin pelikassia vastaan kotona kuin sitten Kalpaa vastaan vierassa. Toki nuokin olivat lukemien puolesta hyvin tasaisia pelejä. 1-2 maalin erolla päättyivät ässien tappioksi. Valtteri Ojaltakainen lähtee nostamaan. Siellä puolustaja Rikkilä muun muassa mukaan. Ja kiekko menee sisään! Sieltä Ojaltakainen lähettää kiekon maalille ja se ottaa kimpokkeen. Uppoaa S-maaliin ja Saipa nousee 2-1 lukemiin tässä pelissä. Kun 18.04 on jäljellä ottelu 3. erää. Ja näin siellä Saipan keltamustat liput liehuvat katsomossa. Jälleen vastuuta seiskapakki saa. Hämeenaho, Diirret, viereen ja sitten loistava maali! Hienosti pelattu tilanne. Lenni Hämeenaho ohjaa kiekko sisään ja ässät menee ylivoimalla 3-1 johtoasemaan. Lenni Hämeenaho, mies joka hommasi tämän rangaistuksen Saipalle, päättää sen myös erikoistilanteen ässien tekemään maaliin. Erinomaista kuviota, mutta ihan loppuun saakka ei onnistu. Kalle Maalahti, Ville Meskanen, nyt pääsee Joakim Rudin väliin. Ja siellä on kytät siniviivalla odottelemassa. Ässitä ja siellä lepaa! Kiekko sisään, olipa upea laukaus siitä, joka lähtee Baratsin mailasta. Ja peli 4-1. Siellä Hämeenaho, Barats parivaljekko lähtee hyökkäämään. Ja Barats nousee jälleen takaisin ässien sisäisen pistepörssin pistekakkoseksi yksin. 2 maalia tässä illassa ja lihottaa maalisaldossa jo 8 osumaan putaan. 1 maali hänelle ja pari hyvää nousua sen lisäksi. Aaron Irving pääsi äskeisessä tilanteessa viimeisenä ampumaan. Appelgren tulee ja veivaa upean maalin. Niklas Appelgren pääsee nousemaan. Veivaa ja rystyllä kiekko yläpesään ja sieltä Isomäen Vestareena syttyy huutoon. Niklas Appelgren saattelee ässät jo 5-1 johtoasemaan, kun 3.50 jäljellä ottelun 3. erää.